Saunassa oli hyvä tunnelma. Yes, yeah. Me yritimme tulla viileesti sisään, mutta kun keli on tämä. Ja näin myös päätettiin juuri tätä ilta varten olemme panostaneet niin, että Teppo on laihduttanut 300 grammaa ja minä 400 grammaa. Eikö näytä hyvälle? Hyvälle äntää jo. Hyvä poja, hyvä poja. Ja hyvä viikonloppu, saatiin tosi alkuun pöytä täyteen, mutta kuka maksaa, en tiedä. Toinen laulu on näin, se kesäloma toimii. Ja kyllähän me kaikki, kenellä on jo loma päällä, kaikilla on. Jees! Hyvä, paitsi juomaa on riittänyt. Hyvä, täytyy juoda paljon. Teppo tarjoaa, ei. Mä tarjoan aina, jos sä maksat.